Tarina 1. Siitä on nyt yli 14 vuotta, mutta yhä joskus herään öisin siihen tunteeseen, että joku seisoo pimeässä ja kuuntelee hengitystäni. Silloin mä näin mielessäni sen talon. Olimme silloin lapsia. Sellaisia, jotka uskovat olevansa kuolemattomia, tai ainakin liian nopeita jäädäkseen kiinni millekään pahalle. Kävelimme serkkujeni kanssa metsän halki, polkua, joka ei oikeastaan ollut enää polku, vain maahan painunut muistutus siitä, että joku oli joskus kulkenut siitä usein. Ja sitten näimme sen. Vanha talo, tai se, mitä siitä oli jäljellä. Se näytti palaneelta jo kauan sitten, kuin tuli olisi syönyt sen sisäpuolelta ja jättänyt vain mustuneet luut pystyyn. Seinät olivat vinossa, katto romahtanut, ikkunat pelkkiä tummia aukkoja. Kaikki sen ympärillä tuntui hiljaisemmalta, kuin metsä olisi pidättänyt hengitystään. Tietenkin me päätimme tutkia sen. Sisällä ei ollut mitään yllättävää. Hiiltyneitä lautoja, ruostunutta romua, rikkoutuneita esineitä, joiden tarkoitusta ei enää tunnistanut. Ilma haisi märältä tuhkalta ja vanhalta savulta, vaikka palosta täytyi olla vuosikymmeniä. Sitten yksi serkuistani löysi kellarin. Se oli ulkopuolella hieman sivummalla maan peittämä luukku, jonka päällä kasvoi sammalta. Ovi oli lukittu, mutta lukko oli vanha ja syöpyneen ruosteen heikentämä. Kesti vain hetken ennen kuin se napsahti rikki. Luukku narahti avatessa. Sen alta nousi kylmä ilma, sellainen, joka ei vain tuntunut iholla, vaan meni suoraan luihin. Kellari oli sysimusta. Portaiden alku katosi pimeyteen, eikä yksikään meistä nähnyt pohjaa. Kukaan ei ehdottanut alas menemistä. Yhtäkkiä rohkeus, jota meillä oli ollut hetki sitten, tuntui tyhmältä ja hauraalta. Me potkimme maata ja irtosoraa kellariin. Kuuntelimme, kuinka se putosi alas ja katosi ääntä pitäen syvyyksiin. Se tuntui turvalliselta. Jos siellä olisi jotain, se säikähtäisi ja pysyisi piilossa. Sitten me lähdimme pois. Olimme ehtineet ehkä 15 metriä metsään, kun yksi serkuistani pysähtyi äkisti. Kuulitteko tuon? Aluksi en kuullut mitään. Sitten narinaa. Hitaasti, rytmisesti. Kuin vanhat portaat olisivat kantaneet painoa, jota ne eivät enää halunneet kantaa. Käännähdimme kaikki yhtä aikaa. Kurkistimme puiden välistä takaisin talolle. Kellarista ryömi jotakin. Se oli tumma, karvainen, epämääräinen muoto, joka liikkui matalana, kömpelön näköisenä. Ensimmäinen ajatukseni oli koira. Iso, vanha, likainen koira. Se pysähtyi hetkeksi kellarin suulle, aivan kuin se olisi kuunnellut. Sitten se nousi. Ei takajaloilleen kuten eläintemppua tehdessään, vaan hitaasti, luonnottomasti, kuin se olisi vain oikaissut itsensä suoraksi. Sen siluetti muuttui liian pitkäksi, liian kapeaksi. Se oli selvästi korkeampi kuin yksikään meistä. En muista huutaneeni. En muista kenenkään huutaneen. Muistan vain sen hetken, kun jokin vaistossa katkesi ja sanoi, juokse. Me hajosimme eri suuntiin kuin säikähtänyt parvi. Jälkeenpäin tajusin, kuinka typerää se oli, mutta silloin jokainen meistä oli varma yhdestä asiasta. Se oli meidän perässämme. Juoksin läpi piikkipensaiden, enkä tuntenut kipua ennen kuin paljon myöhemmin. Oksat repivät käsivarret ja jalat verille, mutta en pysähtynyt. En uskaltanut katsoa taakseni. Kuulin vain oman hengitykseni ja sydämeni, joka tuntui hakkaavan korvissa. Vasta kun kaaduin ja jäin makaamaan sammaleeseen, uskalsin kuunnella. Ei askelia. Ei oksien rasahtelua. Vain metsä, joka oli palannut eloon. Kaikki meistä selvisivät. Fyysisesti ainakin. Minä sain nuhteet ja selityksiä vaativia haavoja, mutta en kertonut totuutta. Kukaan meistä ei kertonut. Emme menneet sille alueelle pitkään aikaan. Vuosien jälkeen yritän vieläkin järkeillä tapahtunutta. Mustakarhu, ehkä. Pieni, nuori yksilö, joka oli löytänyt kellarista suojan. Ehkä sillä oli toinen sisäänkäynti. Ehkä me herätimme sen.
Mutta karhut eivät nouse niin. Eivätkä ne pysähdy kuuntelemaan ennen kuin tulevat ulos pimeästä. Joskus mietin, mitä olisi tapahtunut, jos olisimme jääneet. Jos olisimme katsoneet pidempään. Jos se olisi nähnyt meidät kunnolla. En ole koskaan käynyt siellä uudestaan. Tarina 2. Vaellan pitkiä matkoja aina kun voin. Joskus se tarkoittaa aikaisia herätyksiä. Joskus sitä, että jatkan vielä silloin kun muut jo nukkuvat. Mitä enemmän kilometrejä, sen parempi. Ja joskus se tarkoittaa kävelemistä keskellä yötä, otsalamppu ainoana valona, metsän nielussa. Olen kasvanut näillä seuduilla. Metsä ei ole minulle vieras. Olen nukkunut tähtitaivaan alla enemmän öitä kuin osaan laskea. Kulkenut harjuja, soita, jokivarsia, rantakallioita ja rämeitä. Olen metsästänyt täällä. Olen elänyt täällä. Kerron tämän siksi, että ymmärrät yhden asian. Minua ei pelotella helposti metsässä. Olen kuullut eläinten äänet. Tiedän, miltä kaatuva puu kuulostaa. Tiedän, miltä kuolema haisee. Silti pelottavin kokemukseni tapahtui eräänä kevätaamuna noin 4:30. Oli myöhäinen kevät. Auringon nousuun oli vielä reilusti yli tunti, eikä ensivalo ollut vielä koskettanut puiden latvoja. Olin tarponut noin 7 kilometriä, väsyneen tasaisessa rytmissä, askel askeleelta, pää tyhjänä. Polku kulki alavassa notkossa, 2 jyrkän harjanteen välissä. Se oli kapea, mutainen ja täysin umpeen kasvaneen aluskasvillisuuden ympäröimä. Nuorta vaahteraa, vanhaa tammea, tiheää pusikkoa. Otsalampun pieni valokeila näytti vain seuraavan askeleen. Olin täysin omissa ajatuksissani. Sitten se tapahtui. Kräks! Ääni oli niin kova ja äkillinen, että keho ehti reagoida ennen mieltä. Jähmetyin kesken askeleen. Hengitys pysähtyi. Kevätaamuna siihen aikaan minä olin ainoa asia, jonka olisi pitänyt pitää ääntä. Ei lintuja, ei tuulta, ei hyönteisiä, täydellinen hiljaisuus. Ja sitten tuo ääni. Ajatus, joka iski päähäni saman tien, oli kirkas ja vaistonvarainen. Jos kuulen tuon vielä kerran, käännyn ympäri ja juoksen, koska se ei ollut oksa, ei kaatuva puu, ei kuollut runko. Olin täysin varma, että se oli tahallinen ääni. Se kuulosti siltä, kuin joku olisi ottanut tukevan puukepin ja lyönyt sillä väkivaltaisesti nuorta puuta vasten. Ei pamahdus, ei tömähdys, vaan terävä, räjähtävä, halkeava ääni. Liian puhdas, liian voimakas. Arvioin äänen tulleen ehkä 50 metrin päästä, suoraan edestäni. Seuraava oivallus oli pahin. Tiesin, mihin polku johti. Noin 30 metrin päässä polku tekisi täyskäännöksen ja alkaisi nousta jyrkästi ylös harjanteelle. Se tarkoitti, että jos jatkaisin eteenpäin, joutuisin kääntämään selkäni sille äänelle ja kiipeämään ylös metsän läpi. Se ei tuntunut hyvältä. Mieleni alkoi täyttää pahimmat mahdolliset vaihtoehdot. Joku ihminen. Joku, joka ei halua tulla nähdyksi. Tai jokin muu. Jokin, jota en osannut nimetä. Minuutit kuluivat. Hengitin huuruista ilmaa laseihini ja kuuntelin. Ei mitään. Hiljaisuus tuntui painavalta. Liian täydelliseltä. Tiesin, että ensivaloon olisi vielä 20 minuuttia. Nostin otsalampun tehoa ja aloin liikkua. Hitaasti. Varovasti. Yöllä otsalamppu tekee metsästä painajaisen. Jokainen oksa heittää liikkuvan, vääristyneen varjon. Jokainen puu näyttää hetken joltain muulta. Pääsin mutkaan. Tein käännöksen nopeasti ja aloin nousta rinnettä ylös. Nyt liikuin jo reippaammin, mutta yritin olla hiljaa. Otin lyhyitä hengityksiä, kuunnellakseni jokaista ääntä. Silloin se iski. Haju. Se tuli yhtäkkiä kuin seinä. Mätä. Kostea. Raskas. Olen ollut palomiehenä. Olen ollut paikoissa, joissa ihmisille on käynyt huonosti, ja he ovat lojuneet päiviä. Tunsin hajun heti, mutta tämä oli erilainen. Se haisi kuolemalta, mutta väärällä tavalla. Makea ja pilaantunut, eläimellinen,
Märkä. En pysähtynyt. Kävelin nopeammin. Sydän hakkasi. Jalat tärisivät. Kun pääsin harjanteen päälle, ensimmäinen harmaa valo alkoi pilkottaa puiden välistä. En pysähtynyt ennen kuin aurinko oli noussut kunnolla ja linnut alkoivat laulaa. Silloin vasta uskalsin hengittää normaalisti. Olen kuullut kaiken, mitä metsä osaa tarjota. Olen haistanut kaiken. Sanon tämän täysin rehellisesti. En tiedä, mitä sinä aamuna kohtasin. Tiedän vain, että se ei ollut luonnollista. Tarina 3. Meitä oli 3 ja takana oli pitkä päivä vaeltamista. Polku kiemurteli syvällä metsässä, sellaisessa paikassa, jossa puut kasvoivat tiheästi ja valo tuntui katoavan jo iltapäivällä. Olimme olleet liikkeellä tuntikausia, jutelleet niitä näitä, kuunnelleet oksien ritinää jalkojen alla ja yrittäneet olla ajattelematta, kuinka kaukana oikeasti olimme kaikesta. Sitten näin sen. Keskellä polkua, aivan kuin se olisi asetettu siihen tarkoituksella, nojasi kiveä vasten risuista tehty hahmo. Oksat oli sidottu toisiinsa karkean näköisillä solmuilla, muodostaen jotakin ihmismäistä, kädet, jalat, pää. Se ei ollut mikään sattumanvarainen risukasa. Joku oli nähnyt vaivaa. Yksi kavereistani mutisi, että se oli varmaan jonkun vitsi. Toinen nauroi ja sanoi sen näyttävän joltain elokuvan rekvisiitalta. Minusta se näytti karmivalta. Silti kiinnostus voitti. Nostin hahmon käsiini. Oksat olivat kuivia ja kevyitä, mutta niissä oli outo, vanha haju kuin savu ja multa olisivat imeytyneet niihin vuosien ajan. Älä ota sitä, toinen sanoi puoliksi vitsillä. Rentoudu, vastasin ja tungin risuhahmon reppuuni. Muisto matkasta. Jatkoimme matkaa. En ajatellut asiaa enää juuri lainkaan, vaikka välillä tuntui siltä, että metsä oli hiljentynyt liikaa. Ei tuulta, ei lintuja, vain meidän askeleemme. Illalla pystytimme leirin pienelle aukealle. Teimme nuotion, söimme ja nauroimme väsyneesti. Päivä oli vienyt mehut kaikista ja pian vetäydyimme telttoihimme. Ennen nukahtamista kuuntelin metsän ääniä, kaukaista rapinaa, oksan napsahduksia. Ajattelin sen olevan vain eläimiä. Nukuin levottomasti. Heräsin ensimmäisenä. Taivas oli vielä harmaa ja ilma tuntui kostealta ja kylmältä. Ryömin ulos teltasta keittämään kahvia. Kävelin nuotion luo ja silloin sydän jätti lyönnin väliin. Hiiltyneiden puiden päällä, suoraan nuotion keskellä, istui risuhahmo. Täsmälleen samanlainen kuin se, jonka olin poiminut polulta. Hetken vain tuijotin sitä. En liikkunut, en hengittänyt kunnolla. Ensimmäinen ajatukseni oli, että joku kavereista yritti säikytellä minua. Naurattaisi sitten, kun muut heräisivät. Mutta jokin ei täsmännyt. Kyykistyin ja katsoin hahmoa tarkemmin. Solmut olivat samassa järjestyksessä. Yksi oksa oli katkennut vinosti, aivan kuten siinä toisessa. Tunsin kylmän hien nousevan selkää pitkin. Juoksin teltalleni ja revin repun auki. Risuhahmo, jonka olin ottanut mukaani, oli siellä edelleen. Nyt käteeni jo tärisivät. Herätin kaverit. He tulivat ulos teltasta unisina ja ärtyneinä, kunnes näkivät nuotion. Hiljaisuus laskeutui meidän välillemme. Jokainen meistä kielsi koskeneensa siihen. Yritimme järkeillä. Ehkä joku oli tehnyt sen yöllä. Ehkä lähistöllä oli toinen retkeilijä. Mutta tiesimme kaikki, kuinka syrjäinen paikka oli. Olimme nähneet polulla vain toisemme. Ja miksi joku tekisi tarkan kopion? Miten? Ilman alkuperäistä mallia. Yritin nauraa. Sanoin, että joku meistä oli vain todella omistautunut pilailija. Mutta ääneni ei välttämättä kuulostanut vakuuttuneelta. Keräsimme leirin kiireellä. Risuhahmo jätettiin nuotion luo. Kukaan ei ehdottanut sen ottamista mukaan. Kun lähdimme kävelemään, tunsin koko ajan, että meitä tarkkailtiin. Metsä tuntui tiheämmältä kuin eilen,
varjot pidemmiltä. Jokainen rasahdus sai minut kääntymään. Puolivälissä päivää huomasin jotakin polun sivussa. Toisen risuhahmon. Sitten kolmannen. Ne eivät olleet keskellä polkua. Ne olivat puiden juurella, kivien päällä, oksien välissä. Aina kasvot, tai se, mikä muistutti kasvoja, kohti meitä. Emme sanoneet mitään. Askeleemme nopeutuivat huomaamatta. Yhdessä kohtaa katsoin taakseni. Polku oli tyhjä. Mutta olin varma, että yksi hahmoista oli ollut eri paikassa hetkeä aiemmin. Leiriydyimme seuraavana yönä eri paikkaan, ilman nuotiota. Kukaan ei nukkunut kunnolla. Yöllä kuulin askelia, hitaita ja laskelmoivia. Oksien rasahtelua, joka ei kuulostanut eläimeltä. En uskaltanut avata telttaa. Aamulla löysin reppuni vierestä uuden risuhahmon. Se ei ollut kopio. Siinä oli yksi ylimääräinen oksa, joka muistutti käsivartta. Se osoitti suoraan minua. Vieläkin yritän uskoa, että joku kavereistani teki kaiken. Että se oli sairas pila. Mutta emme ole enää tekemisissä. Kukaan ei halua puhua siitä. Joskus yöllä herään siihen, että haistan savun ja märän puun. Ja olen varma, että jos avaisin silmäni, näkisin risuista tehdyn hahmon seisovan huoneeni nurkassa. Odottamassa, että ottaisin sen mukaani. Tarina 4. Polku oli hiljainen. Sellainen hiljaisuus, joka ei tunnu rauhoittavalta, vaan tarkkailevalta. Metsä ei pitänyt ääntä, ei lintujen kutsuja, ei hyönteisten siritystä. Vain meidän askeleemme soralla ja satunnainen oksan rasahtaminen jossain kauempana. Olimme vaeltaneet koko päivän näkemättä ketään. Se ei ollut yllättävää, alue oli syrjäinen, mökkimme keskellä ei mitään. Silti tuntui oudolta, kuinka yksin olimme olleet. Sitten näin sen. Keskellä polkua, suoraan edessämme, makasi sininen tuulitakki. Se ei ollut taiteltu. Ei myöskään huolimattomasti sivuun heitetty. Se makasi levällään kuin joku olisi riisunut sen ja jättänyt siihen saman tien. Kirkas sininen väri erottui maata vasten häiritsevän selvästi. Pysähdyin vaistomaisesti. Outoa, sanoin. Eikö niin? Kumppanini nyökkäsi. Ei täällä ole ollut ketään. Kumarruin vähän lähemmäs. Takki ei ollut likainen. Ei repeytynyt. Se ei näyttänyt siltä, että se olisi lojunut siinä päiviä. Se näytti tuoreelta. Mutta ihmiset hukkaavat tavaroita. Reppu jää auki, vaate putoaa, kukaan ei huomaa. Niin me selitimme sen itsellemme. Pakotimme itsemme jatkamaan matkaa. Muutaman 10 metrin päässä polku leveni hieman ja sitten näimme sen. Leiri. Ei siisti, ei hylätty rauhassa, vaan tuhottu. Teltta oli kasassa, mutta sen kaaret olivat poikki. Kangas repeytynyt useasta kohdasta, ikään kuin jokin olisi repinyt sitä sisältäpäin. Se oli vanha malli, sellainen halpa 4 hengen teltta, jonka tunnistaa heti haalistuneet värit, kuluneet saumat. Riippumatto roikkui puiden välissä, tyhjänä. Se liikkui kevyesti, vaikka tuulta ei tuntunut. Maassa lojui vaatteita, teepaitoja, shortseja, yksi sukka. Kylmälaukku oli auki, tyhjä. Reppu makasi kaatuneena, vetoketjut auki, sisällä ei mitään. Kaikki näytti siltä, kuin joku olisi ollut siellä, ja sitten ei enää. Ehkä koditon, kuiskasin, vaikka en tiedä miksi kuiskasin. Joo, kumppanini sanoi nopeasti. Joku tilapäinen suoja. Meidän ei pidä koskea mihinkään. Se tuntui oikealta vastaukselta, helpolta, sellaiselta, joka antoi meille luvan olla ajattelematta enempää. Käännyimme takaisin. Matka mökille tuntui pidemmältä kuin mennessä. Metsä ei ollut enää vain hiljainen, se tuntui pidättelevän hengitystään. Molemmat vilkuilimme taaksepäin useammin kuin kehtasimme myöntää. Kun pääsimme mökille ja suljimme oven, lukitsimme sen. Vasta silloin huomasin, että käteni tärisivät. Yö tuli nopeasti. Jossain vaiheessa heräsin siihen, että ulkona kuului ääni.
Ei askelia. Ei eläintä. Kangasta. Sellaista pehmeää kevyttä ääntä, kuin joku ravistelisi ohutta takkia. Se tuli pihalta. Läheltä. Liian läheltä. Nousin hitaasti ja kurkistin ikkunasta. Kuun säteet valaisivat pihan, ja siinä aivan mökin edessä riippui puun oksalla sininen tuulitakki. Sama. En ollut nähnyt sitä matkalla takaisin. Olin varma siitä. Takki liikkui hitaasti, vaikka ilma oli tyyni. Sen hiha osoitti suoraan mökkiä kohti kuin käsivarsi. Peräännyin ikkunasta sydän hakaten. Silloin kuului koputus. Ei oveen. Se tuli mökin seinästä. 3 hidasta, painavaa koputusta. Kop. Kop. Koputus. Pidätimme hengitystämme. Emme liikkuneet. Emme puhuneet. Koputus toistui. Sitten kuului ääni. Se ei ollut selkeästi puhetta. Enemmänkin. Yritys. Kurkkua raapiva, käheä hengitys, jossa oli sanojen rytmi muttei sanoja. Ja sitten kuului repivä ääni. Kangasta vasten puuta. Aamulla heräsimme kirkkaaseen hiljaisuuteen. Ulkona ei ollut mitään. Ei takkia. Ei jälkiä. Ei mitään, mikä olisi todistanut yön tapahtuneen. Mutta kun lähdimme ajamaan pois, polun alussa makasi jotain uutta. Vanha reppu, tyhjä. Ja sen päällä huolellisesti taiteltuna sininen tuulitakki. Tarina 5. Me käytännössä asuimme metsässä karanteenin ajan. Kun maailma sulkeutui, metsä avautui. Me vietimme siellä päivät sateessa ja paisteessa. Joimme olutta, keräsimme roskia, uimme lammissa ja pelleilimme niin kuin vain ihmiset osaavat silloin, kun heillä ei ole mitään muuta. Se piti meidät järjissämme. Ja sitten aloimme tehdä jotain, mikä kuulostaa nyt ääneen sanottuna oudolta. Kun saavuimme metsään, riisuimme kengät ja sukat ja vaelsimme paljain jaloin, täysin hiljaa, pientä laguuniamme kohti. Emme puhuneet. Emme kuiskanneet. Annoimme vain askelten upota maahan. Se oli uskomattoman meditatiivista. Paljas maa jalkojen alla, mutta varpaissa neulaset iholla. Jokin alkukantainen tunne heräsi, kuin keho olisi muistanut jotain, minkä mieli oli unohtanut. Mitä enemmän kuljimme niin, sitä enemmän tuntui kuin metsä olisi hyväksynyt meidät. Kun emme enää kolistelleet kengissä emmekä täyttäneet ilmaa puheella, meistä tuli osa maisemaa. Eläimet eivät säpsähtäneet. Ihmiset säikähtivät, kun ilmestyimme heidän viereensä huomaamatta. Usein vain parin askeleen päähän. Ja jotenkin me tiesimme asioita. Tiesimme, milloin myrsky oli tulossa. Ilma muuttui raskaaksi, sähköiseksi. Linnut vaikenivat. Hyönteiset katosivat. Ja kun metsä meni täysin hiljaiseksi, tiesimme aina, että jotain oli tulossa. Sinä päivänä taivas oli paksu ja matalalla. Oli myrskynyt jo päiviä ja metsä oli lähes tyhjä. Olimme nähneet ehkä 2 muuta ihmistä koko päivän aikana. Hämärä hiipi nopeammin kuin tavallisesti, kuin joku olisi hitaasti himmentänyt valoja. Olimme lähdössä kotiin. Paljain jaloin, lämpimän ja jo huonoksi menneen oluen jämät käsissämme, jutellen joutavia. Muistan, että nousimme loivaa mäkeä ylös, kun yhtäkkiä tuntui kuin olisin nielaissut lumipallon. Katsoin ystävääni. Hän oli jäätynyt kesken naurun. Jokin oli vialla. Metsä tuntui kummalliselta. Varjot olivat yhtäkkiä ihan liian syviä, liian paksuja, ja sitten se iski kuoleman hiljaisuus. Ei tuulen huminaa, ei lintujen ääniä, ei edes hyönteisiä, raskas hiljaisuus, painostava, sellainen, joka saa ihon kiristymään. Sitten kuulimme sen, metallinen ääni, kalske, kilahtelu. Metalli iskeytyi kiveen ja maahan yhä uudelleen, polkua alempana, täsmälleen meidän ja polun pään välissä. Seisoimme liikkumatta puiden takana ja kuuntelimme. Lapio. Joku kaivoi. Lähestyimme hitaasti. Muistan, kuinka kämmeniäni alkoi kutittaa. Ystäväni kasvot muuttuivat kalpeiksi. Hiki virtasi selkää pitkin. Yritin järkeillä. Minulla oli repussa pieni puutarhalapio. Istutimme kukkia, kaivoimme kiviä.
Kuka minä olin tuomitsemaan? Mutta tämä ei ollut pieni lapio. Tämä oli täysikokoinen lapio, ja joku kaivoi keskellä polkua. Keksin selityksiä. Hän vain kaivaa. Karanteeni saa ihmiset tekemään outoja asioita. Ehkä hän hautaa lemmikkiään. Ehkä hän rakentaa hyppyriä pyörälle. Ajatukseni juoksivat kilpaa, mutta vatsassani oleva solmu ei auennut. Olimme melkein hänen kohdallaan. Luulen, että se oli mies. Hänellä oli hattu, huivi ja paksut vaatteet. Kaikki mustaa. Keskellä kesää. Surja, ajattelin. Mustiin pukeutunut surja, joka hautaa rakasta koiraansa juuri tähän, kapean polun keskelle. Jokainen askel sattui enemmän. Lapion ääni oli korvia huumaava. Se pelko, se oli käsittämätöntä. Se ei kuunnellut selityksiä. Se asui suoraan vatsassa, syvällä. Yhtenä hetkenä nauroimme ja joimme olutta. Seuraavana koko keho oli valmis pakenemaan tai taistelemaan. Kävin mielessäni läpi kaiken 2 tyttöä. Paljain jaloin. 2 tyhjää tölkkiä. Roskapussi. Reppu täynnä satunnaista romua. Ystävälläni ämpäri täynnä litteitä kiviä, ei aseita. Minulla oli pippurisumutetta jossain repun pohjalla. Ja se typerä pieni lapio. En ole koskaan tapellut. En korota ääntäni. Työskentelen lasten kanssa ja puhun tunnesäätelystä. Ja silti seisoin siellä ja mietin, millä voisin satuttaa vierasta ihmistä. Kaikki tekosyyt putosivat pois. Yksi ajatus jäi. Entä jos vaisto on oikeassa? Mitä se maksaa, jos se on oikeassa? Jos kävelemme ohi ja hän heilauttaa lapiota, mitä sitten? Silloin jokin muuttui. Ilma tuntui jännittyneeltä kuin kipinä kaasulla täytetyssä huoneessa. Ystäväni kalpeni ja sanoi ensimmäiset sanat pitkään aikaan. Älä katso häntä, juokse. Me juoksimme. Syöksyimme polulta metsään kohti vettä. Jos hän seuraisi, voisimme hypätä lampeen. Juoksimme yli kivien, puiden ali, oksat repivät ihoa. Orjan tappurat ja kivet porautuivat jalkapohjiin. En tuntenut kipua. En huomannut verta ennen kuin pääsimme pois puiden suojasta. Myöhemmin yritimme ymmärtää. Olimme aina olleet rauhallisia. Tunsimme olomme voittamattomiksi metsässä. Vasta kotona, puhdistaessamme jalkojamme, ymmärsimme sen. Se kipinä oli ollut hiljaisuus. Hän oli lakannut kaivamasta. Ja silloin myönsin. Olin katsonut taakseni. Vain sekunnin murto-osan. Hän ei enää kaivanut. Hän käveli meitä kohti.